kiloa tuon kärryn kokonaismassa. Niilo jää silloin jotain mopohommia kaveria. Joo, Niilo jää. Ja Luffi. Joo, johan se 17 päivää. Onkohan se nyt Niilo-mies? Tää on Leolan. Joo, miten tuo aivan? On ilmeisesti vaihtunut traktori, mutta Niilo-mies siinä varmasti lähtee liikenteen. Näin päästään! Kisa alkuun 25 vuoden pönkkäpunninki. Yhtään ei kyllä välttämättä kautta on tulossa, mutta ilmeisesti luultavasti on Niilo-mies siinä ja Leolan 272. Kyllä. Ja ensimmäiset Termoselle näkyviin. Muutama vuosi meni. Ja nyt minä en näe kyllä tuota nopeutta tuonne paljon siellä on. Kyllä se menee ihan, että Toisena viivalla sitten Kalle Matti Ranta. Setor 4011. on ne silloin tällöin, että tuo Velinan väki on. Ja jos näin on, että tää on Kalle Matti Ranta, joka tulee nyt tiedä, että siellä on jonkun verran meininkiä matkassa. Meinaa nyt lähtää hyvää veto ja lähtee keula ilmaa alussa, sitä ei tiedä. No mä jossain vaiheessa katsoin, että meni jälkeen. Joo. Kalle Matti Ranta, kun rikkat Setor 4011. Ja noin 10 sekuntia lähtöä aikaa, kun lippumies lähti pois päältä Kalle Matti Ranta. Ja kohta mennään miten lujaa, se tiedetään. Se on vauhtia. Ja lähtee Kepponen on lujaa. Siellä on meininki. Pikkusen kirjoitetaan tuolla. Heittilö vapaa. Jotakin tuli loppuleimiä matkaan. Ei taho Jontikka pysyä perässä. Ja näin lähti Hyttyset. Matti Loukapylän vastaan. Asko Kauppinen. 5.87.10 on tuossa viivalle. Ja Asko Kauppinen, Viiakri. Viiakri 70-90 numerolla 401, elikkä 6000 kiloa. Joo, menkääs, Toni mekas tässä rupee olemaan metsälaisena. Joo. Elevät, ei mitä, kiitos vaan alas. Moi. Se oli se mitä niin melkein 7. Ja näin 10 sekuntia, muutama sekunti vielä aikaa, kun Asko Kauppinen lähtee liikenteeseen. Kivijärven Lokakylä. Näin! Viiakri 70-90. Kivijärven Lokakylältä. Ja 6000 kiloa on tästä. Ole polella sitä vauhtia, ne! Heittä lähti morjistamaan. Ja näin, Niilo Miettinen pääsi liikenteeseen. Leonan tulee 272. Lievä takakeno. Ja onko miten likellä? Nyt mä en näe tuota nopeutta kyllä yhtään. 30, vajaa 40 on vauhtia tuolla näin. Silti aika kova vauhti. Näitä ramia. 320 joo. Ja parempi veto oli toinen, 352. Eli 352 on luokkaan 1 tällä hetkellä pohja-aika. Luokkaan 1. Jos tuuma avulla, niin näet.
Heillä hermot kasassa toisessa vedossa, että menee askissa pykälät pesään ihan tuonne perille asti. Äsken meni rullateen. Kalle-Matti Ranta, ja oliko luokka 306 numerolla? Kyllä. 306 numerolla. Pysyykö nyt imuottosuulakkeet paikallaan? Äsken ne tuli syliin. Irto-osat kerätään ajaessa matkaan. Kalle-Matti Ranta. Ja nyt nähdään muuten vauhtia. Tieton varo olkaa valmiina kahtomaan. Ja Töppönen lyö tyhjäkoneita. Kiersi nousi ja näin pääsi liikenteeseen. Ei vaan taho päästä irti tuolla tahallisesti. Kuusikymmentäseitsemän. 67 oli parhaimmillaan vauhtia tuolle. Nyt se rullaa tuonne jonnekin 400-500 metrin päähän, niin odotellaan sitä siitä vähän aikaa. Nyt oli likellä, ettei sakannut koneen, mutta onneksi lähti rullaamaan oikealle mallille. Nyt on pikkusen vaihtamisen kanssa probleemia. Ei ihan oo aski iskussa. Siihen jäätiin. Ja näin harmittavasti Mikko Kaustisen matka taisi tyssätä siihen. Ja nyt vielä kun saadaan, onks lähtölupa annettu? Kim Miettinen lähdössä matkaan. Ja nyt kahtaa muuten sitten Tervoselle ja voi olla vähän pöyriä. 10 tuntia vastausella. Terri kone kestää 54, 51.